Haukotus ja huokaus. Joo, työn raskaan raatajat. Kyllä, tällä arkipäivänä oli ihan pakko päästä pelaamaan ilmaispelejä pois, ei kun siis ne vanhenee ne ilmaispelit. Niin. Ja tämmöisellä Casino Heroes kiusotteli Planet of the Apes ja pistetään se siitä pyörimään. Ja tämän videon ideana on pelata siis ilmaispelejä, ilmaiskierroksia. Niin, ne vähän nyt mitä nyt on. Niin, voi voittaa oikeaa rahaa, vaikka peli ei sinänsä maksa mitään. Mm. Nämä on semmoisia, millä nämä kasinot houkuttelevat, että tule ja pelaa vähän sen vielä niin päälle. Ja tämä on nyt tämmöinen uutuuspeli näköjään netentiltä. Tämä on varmaan myöskin vähän semmoinen koukutus, että nyt on, meillä on tällainen peli. Että no tämä oli uutuuspeli. Tämä että oli ihan houkutellaan just ihmisiä. Mutta kun katsoin, niin kyllä tämä oli niin kuin joka kasinolla. Nyt tyhmä kysymys. Eikö tästä ole tulossa leffa? Uusi. Joo, ellei ollut jo. Mutta me otetaan nyt tää pelinä haltuun aika. Kyllä me tätä lennään katsoa. Otetaan. Joo. Kovat on puheet. Mulla on siellä marraskuun puolen väliin pitää käyttää vielä pari leffalippua. Joo, kyllä me leffassa tullaan käymään. Niin. Niin. Sinulla on 20 ilmaista kierrosta ja aloitetaan. Ja tässä pelissä ilmaiskierrokset on ilmeisesti 20 sentin arvoisia. Joo. Oho, kun on kovasti. Ja tää on nyt tämmönen Rise and Dawn. Joo. Tähän se sitten niinku kumpi puoli tässä nyt sitten vetää. Sieltä tuli 10 sentin voitto. Olemme jo 10 senttiä rikkaampia. Mut kyllähän tuolla 20 sentillä, jos oikein mäihä käy, niin kyllä sillä jotain voittaa. Tää olisi hauska, saanko minne näyttää? Joo, painelle vaan. Kun tää toinen lähtisi toiseen täältä päästä suuntaan. Ja tää tulisi joo samaan aikaan. Joo, ne tulisi siihen keskelle niin kuin tik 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 tik. Mm-hmm. Tosiaan tuossa noin niin yksi ja toinen kasino, mille nyt sattuu tää tili ja sattuneesta syystä olemaan, niin muistutteli, että hei, tulepas pelaamaan ilmaiskiekkoja. Eli tässä nyt mennään sitten tämän videon aikana muillekin kasinoille ihmettelemään. Tätähän voisi pitää samalla tällaisena ilmaispyöritysvertailuna, että kuka tarjoaa parhaat ilmaiskiekat. Kyllä pahan näköinen tuo apina tuossa, mikä sen nimi oli. Muistu. Silmäpuoli. Musiikit on ainakin tämmöset hyvin elokuvamaiset. Noni. Nytkö tulee boonusta? Nytkö tulee boonusta? Apina boonus, apinan draivolla. Yes. Jotain tulee. Ai. Ahahaha. Mutta ei ole nyt vielä mikään ei bonuskaan. Se ollut mikään, joo. Niitä pitää tulla ehkä joku 3, että saa sen bonuksen. Se oli vaan siellä kiusoittelemassa. Ei, nyt aletaan viemään viimeisiä tässä näin. Mm-hmm. Lataa peli uudelleen. No ei ladata, me laitetaan se kiinni. 2 € ja 5 senttiä. Joo. Ja sitten pelataan Aloha. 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 Ja tähän on 5 ilmaista kierrosta. Ja tää on näköjään ihan selvästi sinun peli. Ai ja onko? Ja tässä on 10 sentin panos. Joo. Saako tää ikkuna alas? Siellä on se, siellä kulmassa on se, on sieltä tää sen saa isoksi. Nyt tekin näette sitten voitot. Niin mä näette paremmin kuin isompi. No myös niin.
No niin, nyt, no niin, nyt tapahtuu jo. Ei, siis mitä? Ei tästä kun ei tullut mitään, vaikka tässä ei on näin tullut paljon sinistä. Ei tullut. Etkö usko? No enne. No oliks tämä nyt sitten viimeinen? Ei edes meloneita antanut. No niin, ja sitten paljon toivottua gemiksiä. Tätäkin ilmaiseksi. Onneksi olkoon, sinulla on 10 ilmaista peliä. Onnea. Kiitos. No palas. Tämä on oikein 10 sentin. Joo, 10 sentin panoksella näitäkin sitten mennään. Jostain tuollaista kuista. Mikähän olisi 10 sentillä maksimivoitto? En tiedä. Olisiko joku 10? Yes. Noni. Valon säde. Ai, se siihen vielä jää. Ahaa. Mutta ei tästä ollut mitään hyötyä. Ei näköjään. Mitä semmonen salama? Mitäs se nyt? Vaildeja tulee. Ollaan me jo 56 senttiä voitolla tässä. Jee, 1 sentin voittoa. Tämä on riippu. Joo. Okei, sitten vaihdetaan kasinoa. Ah, ehtinyt näkee kuinka paljon sen tuli se voitto. Se oli jotain 50-60 senttiä. Mm. Sitten on 10 ilmaiskierrosta Icebreakeriin. Haluatko pelata? Kyllä, haluan. Viiden sentin panoksia. Noita kaivataan lisää. Just. Jaha. No, ei tää nyt kauhean hyvin mene. Viisi senttiä. No niin. Melkein 2 euroa tuli nyt sitten ilmaisten rahaa. Ja sitten ollaan Kasumolla. Jees, pyramidpelistä. 7 ilmaista kierrosta. Joo. Ja let's aloitetaan. No joo, tää näyttää tämmöseltä prissyprinsessmäiseltä selvästi. No joo. Prissypyramid. Mutta ilman mitään... Ei tässä ainakaan mitään turnajaisia ole tai... No joo. Koota tuli ei nätisti, mutta... Ei anna yhtään mitään. Ei anna. Hei, nyt tuli jotain 2 senttiä. Woohoo! Kato, hei, tuolle tuli tämmöset wildit ylös, kun voitti. Mm-hmm. Ne tippuu alas sieltä mukavasti. Taas tuli wildia. Oli huono wildi. Joo, ei se tossa auta mitään. Nytte. No mitä, noin paljon sinistä ruudussa eikä mitään. Sitten pikakierros. Ja sitten se oli ohi.
mihinkäs sitten. Ja nyt te ollaan sitten Paffin puolella. Onneksi olkoon, käytössäsi on 2 ilmaiskuponkia. Ja mehän pelataan ne. Yes. Tuolla lukee käytä ja mun maha mutisee niin, että mikrofoni heiluu. Ah, niin on 2 euron kuponkeja. Joo, no onhan se nyt. Ei me varmaan... Lahja. Ei me varmaan suuteta enempää ostaa. Ei, pistetään toikin peli tosta pois. Niin. Siellä on kauhean chattelyt menossa. Joo. Kuinka paljon tässä nyt on vielä? 6 minuuttia pelin alkuun. Joo, kelataan vähän tähän. Joo. No niin, olihan täällä 2 senttiä vielä rahea tuolla. Tai 50 euroa 2 senttiä, niin pelataan banaanipeliä tästä vähän se. Hurjalla sentin panoksella taas. Kannattaa pelata. Käy vielä niin, ettei heitä pelaamaan niitä pois. Aa. Alkaa. Peli alkaa kohta. Laitetaan vähän, nyt 5 sentin kyllä panos. Kyllä sä voit sen, olisit voinut pelata vielä, olisit tehty ihan hyvin pyöräyttä. Nyt on tasan 50 sitten. Niin, jäi vielä 6 sekuntia aikaa. Niin, yksi kiekka olisi pystynyt. Mm. Siellä joku ilmeisesti voitti vähän isosti sätistä päätelle. No, mutta jotain. 67 euroa. Ja joku osti... Ole! Pertta, 10. No niin, me valittiin sydän tuohon noin. Heti tuli. Kiivari, 22. Noi. Mutta ei tämä ole tamperelainen juontaja. Eikö? Ei tämä, se on siinä vihreässä pingossa. Tämä on tämmöinen asiallinen. Mä voin leikkiä tamperelaista, jos te haluatte. No leikissään traumalaista, niin mä leikin tamperelaista. Et sä haluat, mä alan Rauman puhumaan. Kaksi. No nyt siellä on joku jo. No me ollaan tuolla viimeisenä. No, ei sillä väliä, jos ton 2 tonnia tosta voittaa kuleeksi vasta. Niin. Iivari 17. Hirmunaattori ja Matleena siellä. Miksi ne vaihtoi paikka? Koska tää on parempi. Aa niin, tuolla on... No niin. Siinä oli 2 pingoa, mutta... Aa, siis tällä yhdellä rivillä sai jo 65 euroa. Okei, okay, nää on vähän kalliimpia kuponkeja. Niin kuin nää 2 euron kuponkeja. Joo. Iivari 24. Mä vähän lasken tätä, niin te saa... Näette kans tuon. 23. Aa, tuolla lukee, kuinka monta on pingoa. Siinä alhaalla. Iivari 18. Tän lukehan se tuollakin, tuolla siinä. Nyt me ollaan tuolla ihan viimeisenä. Otto 65. Kaikki ihmetteli, että kun täällä bingos on niin paljon väkeä, mutta mistäköhän se johtuu? Niin, mutkin ovat saaneet ilmaiskuponkeja. Gideon 56. Otto 72. Ei, nyt on meillä onni myötä. Ei oikein on. Gideon 51. Niilo, 45. Ai niin, kuin se pitää olla vaakarivi. Äsken se olisi sanonut pystyyn. Otto 71. Mutta eihän näy. Täällä on vaan tämmönen ihan hyvä. Niin on. Niilo, panokset kovene. Panokset kovene. Mä oon edelleen viimeisenä. Niin on. Mut hei, tässä on pelaajia 200. Ollaan me sit ihan hyvin, jos ollaan 200 joukossa, niin näytään tossa noin. Gideon 47. Voi että nyt siellä. Iivari 25. Otto 70. Gideon 42. Mä leikkaan, että tää 3 päässä ole, voi olla vaikka se 100 miljoona siellä, niin ne loput 100 siellä. Nyt tiputtiin kokonaan. Niin tiputtiin. Nyt näytään siellä taas. Niilo 41. Oi, kun oli lähellä. Nyt tulee seuraavaksi. Niilo, ei tule. Nyt tahti saada 3. Joo. Pertta 5. Niilo 39. Oi, mistä on 3. Mutta me saatiin punaisia sydämiä sinne. Niin saatiin. Pertta 1. Niilo 36. No nyt siellä on taas siihen sikana porukkaan. Iivari 27. Mut me ei tiedetä, kuinka monta 10 kuponkia Pertta ne on ostanut. 3. Ei tiedäkään. Juuli 13 voitti. Melkein 100. Aa. Kelpais. Iivari 26.
Bertta 15. Donatello. Ivari 16. Lapa. Hei, me ollaan siellä melkein. Taas. Otto 67. Nyt on kahden päässä. Otto 61. Nyt. Oi, oi. No. Älä mieti noin kauan. Otto 64. Ei. Otto 73. Ei nyt mitään oo. Tajutkaa nyt, että me kuvataan täällä. Se kannattaisi tulla niitä voittoja. Niilo 42. Aa. Nyt 134 euroa. Siinä pitäisi olla koko rivi. Mm. 11. No on meillä ihan hyvät säästöt niin, siihenkin. Meillä on 5, siellä osa ja puuttuu enää yksi. Okei. Siinä kohtaa voi vähän kuumottaa jo. Bertta 7. Iivari 30. Jaha. Niilo 32. Ah! Mm. Bertta 14. Se on vielä huono, että meillä on täällä tämä sama 3-3 kuin täällä, mikä puhuu. Niin on. Gideon 57. Sitä ei ainakaan toivota. Ja sitten on PY. No niin. Oi, oi. 274 euroa. Kai 203. Olis kelvannut. Voit nyt kuponkeja seuraavaan peliin. Joo. Että se ei olisi arvointa. Ei ollut, mutta me ei nyt sitten osteta enempää kuponkeja. Tässä nämä ilmaiskiekat. Tältä päivältä oli ja katsotaan, jos niitä tulee jatkossa lisää, niin sitten me teemme tämmöisen koosteen myös. Mm. Kiitos, joo, että viihdyit kanssamme tässä näin jännittämässä. Joo, ja huomenna arpaa videota. Joo, toivon mukaan. Niin. Moi moi! Moi moi!